Ja näillä havainnoilla mä yritän perustella, miksi energiaratkaisusta tulee keskustella todella huolella ja miksi ne ei koskaan saisi olla läpihuutojuttuja, jossa me ulkoistamme ongelman vaikkapa niin, että joku puolue tai eturyhmä tietää, mikä on oikein, tai että markkinat tietävät. Asiat on paljon monimutkaisempia, eivätkä koskaan mustavalkoisia. Kerro vähän, mitä tämän kaiken taustalla on ollut. Osa ongelmaa on se, että energian käsite on erittäin abstrakti. Mä olin yhdessä eurovaalikeskustelussa ja kysyin mun keskustelukumppaneilta 3 naiselta, jotka nyt kaikki on päättäjinä Europarlamentissa. Kysyin heiltä, mitä energia on. Yksikään ei osannut vastata, pitivät ehkä koko kysymystä outona. Energiahan ei ole aine, kuten hiili tai öljy. Pikemmin se on kaikkien aineiden abstrakti ominaisuus, eli kyky saada aikaa muutosmaailmassa. Se on kyky tehdä työtä, jouleina mitattu potentiaali. Ja tämä kyky muuttaa maailmaa vaihtelee sekä määrältään että laadultaan. Fossiiliset on erittäin tiheästi pakattua polttoainetta, samoin ydinvoima. Ja aurinko ja tuuli on puolestaan hyvin heikosti valjastettavissa muutokseen. Tätä voi olla vaikea käsittää, koska näemme ympärillämme auringossa ja tuulessa määrällisesti niin paljon energiaa ja näemme niiden aiheuttamaa muutosta luonnossa. Mutta valjastettuna ihmisen käyttöön tuo energia on varsin heikkolaatuista, muun muassa sen vaihtelevuuden takia. Meitä siis vaivaa eräänlainen energiasokeus. Päättäjät eivät siksi myöskään ymmärrä tämän nykyisen energiamurroksen ainutlaatuista luonnetta. Ihmiskunnan historia ei tämän kaltaista asetelmaa tunne. Ihmiskunta on aina siirtynyt kohti tehokkaampaa ja luotettavampaa energiamuotoa. Ja nytkin me saatamme virheellisesti kuvitella niin, että sellainen muutos on käynnissä. Mutta tällä kertaa muutos on päinvastainen. Fossiilisen energian korvaaminen pelkästään uusiutuvilla tarkoittaa siirtymistä energiaa, joka on vähemmän tehokasta ja vähemmän luotettavaa. Ja uusiutuvien käyttämisen hyöty voi realisoitua vasta sitten, kun varastoinnin ongelma on ratkaistu ympäristön kannalta kestävällä tavalla. Ja näin ollen meitä saattaa vaivata sellainen saavutetun edun harha. Saatamme kuvitella, että voimme säilyttää kaiken sen hyvinvoinnin, kuten vaikkapa alhaisen lapsikuolleisuuden, käsittämättä, että ihmiskunnalla oli tie, miten tähän päästiin. Se oli luotettava ja edullinen energia. No, 3. havainto on, että ympäristöliikkeen vahvat kannanotot vuosituhannen vaihteessa tekivät tästä koko energiakysymyksestä erittäin ideologisen. Ja tämä ympäristöliikkeen linjaus hallitsi pitkään keskustelua ja politiikkaa, erityisesti EU-komission sisällä. Niinpä sähkön ja energian tuotantoon alettiin suhtautua hyvin moraalisesti ja todelliset seurausvaikutukset unohdettiin. Ydinvoima oli pahaa ja sen kannattaja oli paha ihminen, vaikka ydinvoima oli tehokkain ja ympäristövaikutuksiltaan tuotettuun kilowattituntiin nähden puhtain ja turvallisin sähköntuotantomuoto. Juuri sen kehittäminen ja luvittaminen laitettiin monen poliittisen lukon taakse siinä, missä monella muulla alueella sai vapaasti mellastaa. Tuulivoima puolestaan oli hyvää ja ei ollut ollenkaan sopivaa puhua sen melu, maisema, välke, tärinä ja terveyshaitoista tai haitoista eläimille ja linnuille. Ei sopinut laskea sen todellisia kustannuksia tai nettovaikutusta sähköverkkoon, eikä sitä seikkaa, että se kannibalisoi omaa kannattavuuttaan, eikä pohtia sen riippuvuutta uusiutumattomista luonnonvaroista sen vaativan materiaalin vuoksi. Kaikesta tästä sai ympäristövastaisen foliohatun leiman. Juuri siksi, ettei näitä ongelmia sopinut ottaa käsittelyyn, me saatoimme ihmiskuntana jatkaa itsepetosta ja kuvitelmaa uusiutuvien tehokkuudesta ja edullisuudesta. Vasta tilastot paljastavat karumman totuuden. Globaalisti fossiilisen energian osuus maailman primäärienergian kulutuksesta on edelleen yli 80%. Mä viittaan tuoreimpiin energiaraportteihin tältä vuodelta, esimerkiksi J.P. Morganin raporttiin. Vaikka uusiutuviin on investoitu biljoonia dollareita ja euroja. Vielä 10 vuotta sitten osuus oli noin 85%, eli lasku on ollut vain muutamia prosenttiyksikköjä. Me emme ole saaneet mitään ihmelääkettä kiirehtiessä vihreää siirtymää. Toistaiseksi energian murrokseen liittyy siis suuria ongelmia. Osa voidaan korjata, osa vaivaa meitä pitkään, jos jatkamme tällä tiellä. Tuon J.P. Morganin maaliskuussa ilmestyneen energiaraportin tärkein huomio on, että vaikka uusiutuvien suhteellinen osuus kasvaa,
fossiilisten polttoaineiden absoluuttinen kulutus tonneina, tynnyreinä ja kuutioina on saavuttanut taas uusia ennätyksiä. Tämä johtuu siitä, että maailman kokonaisenergian kulutus kasvaa nopeammin kuin uusiutuva ehtii korvata vanhaa kapasiteettia. Erityisesti Intian ja muiden kehittyvien talouksien kasvu nojaa edelleen vahvasti hiileen ja kaasuun. Eli siirtymä fossiilisista on huomattavasti hitaampaa kuin poliittisissa puheissa on esitetty. Yksi syy on tekoäly- ja datakeskusten vaikutus sähkön kysyntään. Näiden energiantarve räjähtää, mikä nostaa sähkön hintoja ja asettaa sähköverkkojen vakauden koetukselle. Tämä luo painetta löytää jatkuvaa ja halpaa perusvoimaa, jota tuuli- ja aurinkovoima ei yksin pysty tarjoamaan ilman massiivista ja kallista varastointia. Ongelmana on myös Kiinan dominanssi. Kiina hallitsee lähes koko uusiutuvan energian toimitusketjua, aurinkopaneelit, akut, kriittiset mineraalit, mikä luo geopoliittisia riskejä länsimaille. Me kasvatamme käytännössä riippuvuuttamme Kiinasta samalla kun se saa tuntuvaa kilpailuetua ilmasto- ja energiapolitiikastamme, koska ei itse toimi samoilla ehdoilla. Tuo J.P. Morganin raportti kritisoi voimakkaasti myös viime vuosikymmeninä harjoitettua ydinvoiman vastaista politiikkaa, esimerkkinä Saksan päätös sulkea ydinvoimalansa. Saksa on joutunut tukeutumaan hiileen ja tuontisähköön korvatakseen puuttuvan kapasiteetin. Raportti pitää tätä tai mainitsee sen energiakokeiluna ilman turvaverkkoa. Se on heikentänyt Saksan kilpailukykyä ja meidän on varottava, että me tee yhtään enempää tällaisia kokeiluja ilman turvaverkkoja pinnallisen tiedon varalta. Meidän on edelleen suunnattava voimavarat kehittämään tehokasta päästötöntä energiaa. Ihmiskunta oli sillä tiellä löytäessään ydinvoiman ja sen tulevat kehityspolut, mutta öljymahtien rahoittama ympäristöliike lainausmerkeissä torppasi sen. Vuodesta 2007 lähtien, jolloin länsi aloitti tämän energiadiettinsä, Kiinan energiankulutus on kasvanut reilusti yli 50% ja sen sähkönkulutus yli 200%. Vielä vuonna 2007 Yhdysvallat kulutti 30% enemmän sähköä kuin Kiina, mutta Kiinan sähkön käyttö on nyt 70% suurempi kuin Yhdysvalloissa. Lisäksi Kiina on 90% riippuvainen fossiilisista polttoaineista ja ydinenergiasta, ja vain osa Kiinan näiden polttoaineiden tuottamasta valtavasta rikkaudesta viedään vientiin. Mä olen vuosia varoittanut energia- ja ilmastopolitiikkamme vaarantavan Euroopan poliittisen vaikutusvallan. Jos me vaarannamme taloutemme pohjan, ei ole kuin ajan kysymys, että vaarannamme kykymme vaikuttaa ihmisoikeuksiin maailmassa. Ja tätä vihreän siirtymän tehottomuutta havainnollistaa Saksan energiakäännös Energiewende. Satsattiin miljardeja aurinkoon ja tuuleen ja samalla kasvatettiin riippuvuutta Venäjän maakaasusta. Käytännössä tämänkaltainen vihreä politiikka teki Euroopasta haavoittuvamman. Kun sota Ukrainassa alkoi, tilanne havahdutti Suomen ja EUn energiariippuvuuden Venäjästä. Oli ollut totta kai karhun palvelus maailmalle ja maailman rauhalle, että EU rahoitti tuolloin Venäjää yli miljardilla päivällä energiaostoillaan. Ja tähän oli vihreä siirtymä johtanut. Riippuvuus Venäjästä piti tietenkin katkaista, se oli oikein, mutta ratkaisuksi ehdotettiin lisää vihreää siirtymää. Ja tässähän se haaste onkin. Juuri se sisälsi ongelman auringon ja tuulen keskeytyvyyden kannalta, ja juuri tämä keskeytyvyys oli lisännyt riippuvuutta venäläisestä energiasta. Juuri Saksassa näin voi perustellusti väittää käyneen. No nyt keskustellaan myös ongelmista, jotka liittyvät suunnitteilla oleviin datakeskuksiin. Tämä juuri alkanut julkinen keskustelu on erittäin arvokasta ja on hyvä, että se on noussut juuri nyt ajankohtaiseksi myös valtamediassa. On selvää, ettei tässäkään asiassa ole syytä ottaa mustavalkoista asennetta. Yhtä lailla on tärkeää, ettemme kiirehtiessä toistaisi niitä ongelmia, jotka ovat leimanneet tuulivoiman rakentamista Suomessa. Suomalaisten tuulivoimahankkeiden ongelma oli siinä, että kun meillä alettiin rakentaa tuulivoimaa, kaikki hankeosaaminen puuttui. Järjestyksen sanelivat ne, jotka järjestelmästä hyötyivät. Nyt tämä sama uhka on aivan ilmeinen. Lakia valmisteltaessa ei juuri lainkaan kiinnitetty huomiota siihen, että menettelyt tuulivoiman luvittamiseksi ja kaavoittamiseksi olivat lapsenkengissä. Nuo menettelyt luotiin vasta osana hankekehitystä. Samoin ne kaikki rajapinnat yhteiskunnan muiden toimintojen, eli puolustusvoimat, tieliikenne, meriliikenne, säätutkat, lentoliikenne, teleliikenne, linnustonsuojelu. Ne olivat epäselviä.
Näiden vuoksi tuulivoima-alalle on tullut ominaiseksi se, että hankkeet on juristi- eikä insinöörivetoisia. Lakiasian toimistot ovat jopa koko hankkeiden projektipäälliköitä. Ja tästä on seurannut myös sellainen juristien ylivalta, jonka kansalaiset ovat kokeneet ylikävelynä. Samaten syntyi hankekehittäjien liiketoiminta, jossa ideana on kehittää hanke ja myydä se vain nopeasti eteenpäin. Koska valtaosa toiminnan edellytyksistä on kuntatason kaavoitusta ja luvitusta, on syntynyt mahdollisuus sille, että hankkeita ei ole edistetty yhteiskunnan kokonaisedun näkökulmasta, vaan osapuolten nopeaa rikastuttamista varten. Tilannetta on pahentanut se, että kriitikot on leimattu ympäristön vihollisiksi. Aloin saada runsasta palautetta kansalaisilta, jotka kokivat törmäävänsä tuulivoimahankkeissa korruption muuriin. Koin voimakkaasti, että isänmaani oli suojautumaton siinä kilpajuoksussa, joka syntyi luvitettaville paikoille 2010-luvulla. Veronmaksajien avoin hana alkoi virrata myös ulkomaisille sijoittajille. Tuulivoiman syöttötariffit otettiin käyttöön 2011 ja siitähän alkoi Euroopan tuottoisin bisnes, jonka hyödyn kävivät käärimässä ikävä kyllä hyvin usein muut kuin suomalaiset. Toivoisin, että me osaisimme joskus panna hintalapun sellaiselle toiminnalle. Veronmaksaja maksoi tuulisähköstä yli 2 kertaa sähkön markkinahinnan verran. Lopulta sen totesi myös Valtiontalouden tarkastusvirasto keväällä 2017. Siihen tuulitukeen meni yli miljardia koko lailla turhaan. Uusiutuvan energian politiikkamme runsaine tukimuotoineen on ollut virhe. Käytännössä vain kaasulla on voitu tarjota uusiutuvien vaatimaa säätövoimaa ja se kasvatti suoraan riippuvuutta Venäjästä. Väärin kohdennettu tuki sotki sähkömarkkinat ja hävitti toimivaa energiantuotantoa, yhdistelmävoimaa, ympäristön kannalta kestävää. Uusiutuvan energian käyttö on jättänyt verkon huonoon tilaan ja mitä enemmän tuulta ja aurinkoa laitamme verkkoon, sitä huonommaksi, arvaamattomammaksi se muuttuu. Tilanne muuttuu, jos sattumasähköä voidaan varastoida järkevällä tavalla, mutta toistaiseksi näin ei voi sanoa olevan ja sen iso ongelma on vaadittavan akkuteknologian aiheuttamat ympäristöhaasteet. Siirrämme siis lähinnä ongelmaa eri kohtaan, kaivospuolelle. En yritä sanoa, etteikö Suomessa tarvittaisi myös tuulivoimaa, mutta markkinaehtoisena ja huolellisesti harkituilla paikoilla. Datakeskuksiakin varmasti tarvitaan, koska maailma on muutoksessa, mutta me emme saa heittäytyä taas kerran hyväuskoisiksi muiden johdateltaviksi. Monien arvioiden mukaan hyödyt, erityisesti verotulot, työpaikat ja hukkalämmön kierrätys voittavat haitat, mutta ainakin se edellyttää viisasta suunnittelua ja hukkalämmön systemaattista hyödyntämistä kaukolämmössä. Ilman sitä ei ole mitään järkeä. Riski on kuitenkin siinä, että hyöty jakautuu epätasaisesti ja sähkön hinta nousee hintapiikkien takia, jos verkkoa ei vahvisteta riittävästi. Arvoisa yleisö, Suomessa on tunturiluonto, jonka hiljaisuutta ja koskemattomuutta tullaan kaukaa ihmettelemään. Meillä on maailman kaunein saaristo. On tärkeää, että sitoudumme suojelemaan arvokasta luontoa. Toivon meille viisautta löytämään hyvä tasapaino. Tarvitsemme oman arvon tuntoa. On vahinko, jos kansakuntana sallimme luontomme pilaamisen ja vielä maksamme siitä kalliisti. Toivotan hyvää kampanjapäivää. Hirveä vihreä siirtymä! Hirveä vihreä siirtymä! Ei tuulivoimaa! Ei tuulivoimaa! Ei tuulivoimaa!